Tadaa! Mitä helkkaria? Helvetti! Itse herran taloyhtiö Seppo. Sä näytät niin kauniilta, että osteri Ossi. Sen lossi. Ihme. Ossi. Sua ylistänyt. Niin on, ja ottanut lisää velkaa. Kun mä tein osteri Ossi. Heti selväksi, että mä menen makuuhuoneeseen. Yhtäs. Ossi! Pitäis. Se pyörsi päätöksen. Etteis yhtään häpeä. Mä en tietenkään. No pakkohan munkin on nyt näyttää, että johonkin homoja vedettävä. Sä ootkin fiksu tyttö. Ismo! Aha, mä oon siis oikeessa. Mutta tää Päivinen on kuule alkanut homoja lipsuuta. Huonon oman tunnonko takia. Kyllähän Elina on antanut sulle aika vapaat kädet persuksiin. Ai jaa. No, mietin vähän. Elina on auttanut sut monta kertaa vaikeiden aikojen yli. No kyllä mullakin on 30 €.